aika joutaa sammuttaa varmaan. Jaha. Leke. Ei kehtaa nimiä sanoa, niin tietää kuka täällä on käynyt. Tahto Bimbino. No joo, kuten kuvasta varmaan tuota näkyy, niin tröönäre on otettu nyt ainakin testiin. Ei ihan hapetu tuota pirtin pöydälle. Mutta kokeillaan vaikka pakkasta on, mitähän tuota on. 25. Ei mahtanut olla 22. No ei se iso ero oo. Silviitsiin. No mä sieltä kun näkyy kerrankin olevan numero puutussa niinku vähän niinku sonni otassa. Völjy. Sehän tietenkin sehän jää tietenkin tuonne niin syvään, että sitä ei näe missään valokuvassa. Saa nähdä, kun se syöpi äkkiä tuo akuun tuosta, mutta no, onpa tässä tuota aikaa, kun kotikuormaa tekee. Aikaa vaikka vaihellakin. Yhden kerran batteri. Melko lyhyen näpäkkää sullia on, kun tuota melko paljon pikkutukkia otettu tässä. Niin. Ennen tietää, että siitä ei kummosia säippiä ja ennen tuota. No. Kummosia säippiä jää jäljelle. No eipä se tuo paljon hyvä, kun se menee sitten niin huonoksi tuo kuvahtusta. Tää on tän näkki semmonen koko valtaisena laajuuteen annettu. No tossa 3 tukkikuormaa. 3 tukkikuormaa ei ollut ja taisi tuo viimeinen ollut vähän yli puoli kuormaa tuosta 10 kilometrille, niin kokko olin tuolta asfalttitien varresta pois yhden erään. Nyt sitten näet. Tällä viikollakaan ei varmaan tuota liveä tuu, eikä tuu todennäköisesti ei tuukaan. Mulla on tuossa on kaikennäköistä ohjelmaa suunnitelmissa. Ei tuota.
tiimat riitä niin sanotusti. Tekään mä itelle hallaa tässä. Syön niin tuolta auton rinnalta tuossa. Aho heitä kun lyhyitä pätkiä tuohon. Kävi keikkumaan. Keikkumaan jäävi nuo pätyiket. Jätetään mä se siihen ja loput kirjeessä. Tyyni ilman, niin se pysyy tuon suihkari kutakuinin paikallaan tuolla. Tuuli heitteli. Ei maha oksa. Oksa värähtääkään tuossa. Näin kyllä monesti pakkasella hirveitä tuuleskenteluja teikkää. Kuulosti, että piti kuorma jättää päälle, sillä tuli jossain joku hirmunen mäki oli joku jollakin siellä linjatyömaan tiellä, niin sinne vissiin tänään, tai nyt oli vissiin pyöräkone mennyt kunnolla murusketta kantamaan siihen mäkkeen. Yövuorolaiset menee jo illalla sinne ajamaan ja mulla pitää itse, jos siellä vielä puita on, niin mennään nyt niin perjantaa aamuna vielä sinne. Semmonen oli ukkaasi, niin minä ottan ja siinä minä vaan jätän kuorman. Kuorman pää. Oli tarkoituksella, minä otin nyt tuon droneen matkaan, minä että saavi kuvata, kun tiesit, että tämä kuitenkin ajaa, niin saavi ajovideoa vähän kuvata tuosta. Ilmasta käsin, mutta nyt tämä tulee vähän niin kuin ekstrana nyt tämä lastaushomma. Vähän keskemmältä kiinni kuitenkin.
syvyn. Leuat niin ravolle. Jaha. Niin ja mulla ei jää piru kettingit aatosta laittamatta, niin pitää käydä vielä tuossa levittelemässä. No ei pysyhän saa tämän nipun. Tälle nipulle, takanipulle riittäis tuo virta tuossa lenskarissa. Jaha, ei vielä vissiin riittänytkin. Ei kun jaa, se oli varoitusvasta. No se on sama melkein vaihtaa se batteri, kun se kerran alkaa tuota herjaamaan sitä. Lasketaanpa sinne. Oho, mennäkö se kärryyn pahki? Landing. Siitä joo. Perkele, ne jäänne ne kettingit nyt laittamatta vieläkin. Eikä nyt edes mielessäkään. Ei oo huono muisti, vaan kun se on niin pirun lyhyt. Niin ei sitä ruukaa taas on. Mikä kiikkuusuutu oli siellä alijalalla. Jaha, nyt se tuo pätkä tietenkin tuosta tippuu jonnekin. Vieläkö kestää ottaa? Tai kokeilla yhden kerran ainakin. Ei. Tippuuko se tuota maahan se oksa? Minne se meni oksa? Menikö se minnekin? Tuolla on joku oksan karahkanetti olevan tuolla toispuolella vaunu. Näitä mä sen siltä. Mikä se tuossa on terehti? Näitä on ainakin etutyviä saa. Siinähän on tasaa mittakoa. Aamulla oli 29 ja semmoista tullut. Muutamalta talavitieltä ajettu tuosta parina päivänä. 29 se oli siellä jänkällä. Kerran ihan priima. Priima suotie ja ennen kaikkea suotielle meno. En kyllä muistakaan, että olisi noin hyvää ollut. Ihan siis kesätieltä kun kääntyi, niin ei minkäännäköistä pykälää ole, kun mennään suoraan. En kyllä muista, että tuommoista kovamman ja jängän välissä on ikinä ollut tuommoista.
tuommoista liittymää. Tää monesti on semmonen, että se on niin kauhean nousu, niin helvetti tästä tehty niin peliään paikkaan tuota sulta pois lähtenä. Pitempään siihen pitää olla puuta varastet. Jaa, tämähän alkaa olla jo niin satanan täynnä. Tarvii hirmuisia laitella. Itse asiassa ei yhtään enempää. Vaan kattus. Liuuttele. Melko on kuivan kuulonen liuku tämmöisellä pakkasella. Hyikö ihan kyllä. Kananlihalle menee tuota... Kananlihalle ruho menee, kun niin nitisee ja natisee. Kokkelemaan siitä seuraavaan nippuilta, mutta tuossa oli aika pitkän näköisiä niin tuo. Oho, pohjalliseksi. Kylläpä on aika komiasti aurinko paistaa. Olis vaan 15 astetta lämpimämpi, niin sit tähän olis lemmakin. Pyhän ajaksi se lupasi taas vähän lämpimämpää, mutta tuota, taas se pilvessä on. Tääkö tuolta alkaa penkomatta kuin maha, tuosta oli täällä lumeen alla näitä puita. Tuntuu olevan tuota kummin päin, että pitää lähteä tuonne. Pannaan noin päin. Pannaan nämäkin samoin päin. Siihen ne mukavasti mennään. Ei sillä loppuus on niin paljon ollutkaan tuolla hangen sisässä tuota. Puuta, kun sinne näkyy olevan
pohjapuuperäti laitettu tänne tien puolelle. Se kannattelee tuossa. Minä olen sen painuneet tuonne puuterilummeen. Tää kurkku on ollut hellänä, niin ei tota hirveästi oo tullut puhua, mutta minä kyllä puhelimessakaan hirveitä puhunut. Halo. Ja, ei oo niinku sillä lailla flunssa, se kurkku on vaan kippää ollut monta päivää tossa. En tiedä mistä se johtuu. Pitääkö tuon pyhän aikana luututa kämppä kunnolla, johtuisiko se siitä? Tahtoo olla, että ei tuu hirveen tarkoin nuohottua aina ihan joka nurkkaan. No niinkö tähän jäin pahimmolleen nyt? Minähän sanoin, että väärästä kohtaa lastasin tuota autoa. Mitä pitää nyt lempata tuonne eteenpäin, joku kourallinen noita puita, että ei jää tuommoista pöliä lovea tuu. Tietää, että minä täällä on käynyt, että se jätti, kun se jätti tuommoisen tuu. Kyllä on pitänyt kyllä huoletta, siis ei pääse kukaan sanomaan, että se on. Konttasi siellä on viimeksi käynyt, että se on varmaan jättänyt siihen semmoisen väliin. Olen pitänyt sen huolen, että kukaan ei pääse sitä sanomaan. Äänihomma vielä on tuota, sitä ei vissiin tuohon tronneen, ainakaan tämän hintaluokan vehkeäsi, niin ei vissiin saa tuota ääntä tuohon suoraan. Tosiaan, minä olen kokeillut näitä lähettimiä käyttää kiinni tuossa. Mutta ei siinä vissiin ole semmoista, että se tallentaa ääntä tuota tronneen, niin nyt mulla on kamera on kuvaamassa huomissa, niin kuin tähän, niin aina tähän asti on ollut. Sen pitää niinku päällekkään laittaa nyt nämä vilimit, että se tuota, minä saan sen äänen tuosta kameralta sitten. Vähän työlämpi, mutta no. Mikäpä se olisi helppo. Saattaa ne tietenkin helmut vehikkoonista ei olla, mutta en minä ainakaan ole keksinyt semmoinen. Oliko se saatana tuolla ulkopuolella tuossa tuo tyvipötikki? No oli ihan se. Tuon päälle laiton puu, niin se tuo pää kääntyi niin tänne minun päin. Niin minä tullut, ei ainakaan tolopalla ole. Tää tolopan takaa.
nyt minä käyn levittämässä ne kettingit ja kahtomassa, mitä ne painivat. Vehkeet. Nosturia minä ei ala jättämään, se on niin kauhean pakkanen ollut. Eihän se ole kuin 16 tonnia per nit. Oi, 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 täällähän on. Yksi puu on karkaamassasi. Yksi puu on karkaa. Katsotaanpa saanko minä tehtyä kuorman loppuun. Ei tarvi alkaa letkuremonttia tekemään. Tulee nimittäin tuosta 3 vartin letkusta turruttaa vähän öljyä. Pitkään minä olen seurannut noita. Tuonne mitkä tornille nousee nuo. Letkut, niin tuota. Ne alkaa olla sen näköisiä, että tuota. Niitä ei varmaan ole koskaan vai. Tulee taito. Taittopuomin letku se on. Saattaa olla kyllä yleinen. Pitää puuta koputtaa kyllä, tuo on nyt niin jos se ensimmäinen letku mitä on nyt pakkasia akka. Ei oo tarvinnut tuota letkusuolta harrastaa. Sen verran se kyllä auttaa, kun malttaa lämmitellä öltsät. Saatko tuon tuosta siemässä? Ei, perkele niin liukasta. Puuet. Joo, kyllä se on ihan hyvä. Hyvä silviisi. Voi ajella hallille ja vaihtaa siellä tuon letkuille. Oho! Ja se tarttu sen pellin laittaan kiinni. No niin, jaa pitää ne perkele nämä vielä tästä. Ei näitä paljon oo tässä. Jaa, no nuo kettingit nyt tuolla perkele mulla. Kettingit. Pitääkö ne panna vielä vähän tuohon ahtoon?
Saavi nostaa nuo ketin tuosta yli. Ei tietenkään purista, kun se on tuolla. Syvällä. No tuosta otetaan. Välistä. Mikä mulla oli se opereissa? Niin se oli tämä. Näette vähäsiä siirtäminen. Oho, miten se tulee rynksyttä. Tämänkö muistasivat kaikki tehdä vai kaikkiko ei muista tätä tehdä? Ei iso homma ole kolme kaahaa siirtää tuonne. Niin se on seuraava, joka tulee, niin kun se ajaa tuonne 15 metriä etemmäs, niin. Ne jääpi tuota ottamatta tästä nämä puhut. Ei yllä välttämättä. Ja vaikka yltäs ottamaan, niin sitten kun sitten on toinen juttu, niin täällä on nuo. Pysyyköhän tuo kasassa? Kasassa tuo kasa. Nämä on kato nuje alla sitten, niin näitä ei kyllä yllä ottamaan seuraava, joka tulee hakemaan kuormaa täältä. Ne tuo. Ja haittaa vaikka ne ruman näköisesti on tulla pinossa. Parempi se, että ne on ruman näköisesti pinossa kuin se, että ne on täällä. Täällä tuota. Pitkin maita ja mantui. Siitä. Katsotaan, pääsenkö minä näyttämään teille tuota sitä öljykohtaa. Kuin lähelle se tulee, että se ei. Taas on patterilohu. Tuosta on märkänä letku. No joo, se vaan loppuu tuo saatana sähkö, että ei jaksa kuunnella tätä huuttoa. Minä en tiedä saapiko tätä tuot. Poistetaan hälytystä.